Tervetuloa, tervetuloa. Haamulaskuri on 3. Lähdetään siitä liikkeelle. Tutkitaan vähän lisää Point Hopea. Etitään Lou. EMF, krusifiksi, havaitse AV-läsnä olla liiketunnistimilla. Selvä. EMF, kamera, valo, sytkäri. Pitäisikö ottaa sittenkin valon sijasta? Jos ei otetakaan valoa, vaan otetaan tuo kakkostason pääkamera ja kokeillaan sitä, niin me saadaan vielä yksi. Esimerkiksi lämpömittari, se voisi olla ihan hyvä. Saa heti tutkittua vähän lämpöä. Tietysti se ei heti ole ihan tippunut sinne asti, mihin se tippuu. Ellei se ole tullut jossain ylempänä. Jos on tässä heti alussa, niin me ei välttämättä huomata sitä haamua heti. Kilautetaan taas kelloa. Tervetuloa. Tuostapa ovi auki. Ai niin, valoja he edelleenkään saa päälle. Katsotaan, onko täällä. Ei ole siellä mitään piiloa. Onko tuossa? Tuossa on nyt muuta he piilo. Tää tuntuu jotenkin tosi siistiltä piilolta, toi oven tausta oleva. Ja siinä sulla kerran se... Oi! Miten aina kun on etsimässä luuta, niin sieltäpä löytyy heti se luu. Se on niinku tommonen tosi iso sitten vielä. Hei, toimikohan noi takat muuten samalla tavalla kuin kynttilä? Ai niin, ei josta... No, etitään se sulakerasi nyt heti ensimmäisenä. Melkein sitä voisi testata, että toimiiko noi takat kynttilän tavalla. Laitetaan tohon valoa, samoin tänne valoa. Ilmaiseksihan ne periaatteessa saapi siihen laitettua, niin ei ole mitään haittaa siitä. Lämpötilaa 13. Mitäs se sanoo täällä? 14. 15. Tästähän me voitais saada melkeinpä myös täydellistä peliä. 15. Pitää vaan koko ajan pohjassa ja katsotaan mitä se sanoo missäkin. 15. Lastenhuone 14. Katsotaan piilo. On lastenhuoneessa on kans piilo. Eli lastenhuoneen ihan alhaalla on piilot. No on tärkeetä katsoa kyllä ensimmäisenä noita piiloja. Tähän voitais laittaa valoa, koska tää on periaatteessa yhden valon huone. Se ei oo piilo. Niin se on sille hyvä. Tässä on nyt turvallista olla, koska yleisesti tuolla jos on kahden valohuone, niin molemmat pitää olla päällä, jotta ei menetä järkeä. Mutta tämmössä yhden valohuoneessa, niin se on helpompi laittaa se yksi valo vaan pelkästään päälle. Etkä se oo täällä. Voikohan se olla ihan täällä ylhäällä? Hyvät täältä on ainakin näkymät. Nyt on tommonen selkeä sää. 13, 14. Ei se ainakaan tällä hetkellä ole ihan tuolla ylhäällä. Lähdetään tutkimaan vähän tuonne alaspäin. Ja niinhän se on. Se on ihan tässä alussa. Taas, niin kuin sanoo, että sitten jos on tässä alussa, niin sitä ei heti huomaa. 3 jotain. Tässä on tapahtunut tauluja. Tuolla on tippunut jalka tuolta. No, tuodaan tänne sitten lisää tavaraa tuohon alkuun. Mitäs meidän aktiviteetti lauta sanoo? Tuo näyttää kyllä MF5:lta. Saattaisi olla EMF5, mutta ollaan siitä kohta varmempia. Jaha. Laitto muuten valot pois päältä. Ei voi olla jinni, koska sulakkeet meni pois päältä. Ellei se laittanut jotain valoa sitten itse päälle, koska meillä oli aika monta valoa kuitenkin päällä. Ei, miksi tähän tuli tommoset raidat? Mistä tää tuli? Ei kun niin, se on sen pääkameran raidat. Ai tässä käy tälleen. Tässä käy tämmönen homma. No, tämähän meille on tuttu paikka. Dotsit tuohon. Laitetaan ne dotsit silleen, että se osoittaa tuonne. Ja tuodaan toiset dotsit siihen viereen. Tämähän meidän ottaa toinen kirjakin. Ja mitäs meillä oli tehtäviä? Liiketunnistinta, krusifiksiä. No pääasia, että tunnista se haamo. Otetaan toi henkiradio siihen vielä. Toiset dotsit. Laitetaan pikkusen eri paikkaa. Nyt. No niin. Katoppas. Ei tuo ei oo MF2. Ai niin, valot meni pois päältä. Laitan tännekin kirjaa ja käydään. How old are you? Are you close? How old are you? Are you here? Ei sano mitään. Mitäs lämpö sanoo? 0,8. Jos se menee alle ykkösen,
niin silloin se taisi tarkoittaa kyllä pakkasta. 0,2. Käydäänpäs hakemassa myös suitsuke. Jos sillä olisi emfi ja pakkanen, Jinni, Varjo, Oni, kaksoset. Mikään näistä ei kyllä hyökkää aikaisemmin. Voisiko se olla jopa se Varjo? Voitais testata se uutta ominaisuutta. Eli se ei ikinä puhalla kynttilää, kun on samassa huoneessa. Otetaan sen takia kynttilä mukaan. Se nuo olisi tietysti ainoat todistet, mitä se antaa. Oni. Voisi olla sekin. Viedään sieltä nämä. Suitsuke olisi tietysti hyvä. Kynttilä me voidaan vain jättää siihen. Sytyttää se myöhemmin. Koska meillä kuitenkin se sytkäri on aina mukana. Siihen jätetään, niin me nähdään, onko pakkasta. On pakkasta. Eli jos tämä menee alle yhden, niin se taitaa tarkoittaa, että se on pakkasta. Siitä en ole ihan varma, niin ei kannata niin... Ui. Ups. Sehän tuli äkäse. Katsotaas. Aamutapahtuma. Se taisi tiputtaa 10% meidän järkeä. Voisiko se olla, että se ei ole Varjo? Koska se teki kuitenkin haamutapahtuma. Ei ole ihan varmaa kyllä. Onko meillä siellä, meillä on siellä yksi uvitikko, otetaan suolaa. Me voidaan vielä, niin pakkana se kyllä on. Ellei se tehnyt sitten, no joo. Se näytti siltä emfivitoselta siinä taulussa. Mutta varmistetaan vielä. Suolaa. Siihen se heti käveli. Ja ei ole jälkiä. Tuohon laitetaan toinenkin. Missä meidän suola? Tossa. Laitetaan vielä yksi. Siihenkin se heti käveli. Nyt on se emfivitone. On. Laitetaan toi kynttilä päälle. Noin. Ja katsotaan, puhaltaako se kynttilä, kun ollaan tässä samassa huoneessa. Melkein tekisi mieli kyllä käydä laittaa ne valot päälle. Käydään laittaa ne. Onneksi ne on tässä kohtalaisen lähellä. Ja nyt syttyi heti valot. Tarkoittaa sitä, että se valojen... Se haamu siis laittoi ne valot pois. Koska jos ne valot ei syttyisi nytten, niin silloin se tarkoittaa, että sulakkeet olisi palannut. Et sulakkeet kun palaa, niin kaikki valot menee pois päältä. Ne kliksahtaa pois. Mutta nytten, koska ne meni takaisin päälle, niin se tarkoittaa, että se haamu laittoi ne itse. Kuvat. Kuvat. On puhaltanut nyt ainakin kynttilän. Mut laitetaan se kynttilä takaisin päälle. Tutkitaan vähän tilannetta, että puhaltaako se tuota kynttilää, kun ollaan samassa huoneessa. Mikä toi oli? Mikäs meillä on täällä? Kamera. Onko meillä kaksi näitä? On. Meillä oli kaksi niitä, niin sen takia ei pystytty ottaa. Jotakin tässä tapahtui. Koskiko se ulko-ovea? Vai tänne jonnekin? Ei. Ei vielä ole puhaltanut kynttilää. Mikä nyt? Oo, puhalta kynttilä! Jotain tuolla myöskin. Kynttilä! Jotain muutakin tässä tapahtui, mutta en tiedä mitä. Mut se ei ole, me oltiin samassa huoneessa, niin se ei ole Varjo. Koska se puhalta kynttilät. Oni tää kaksoset. Jompikumpi. Otetaan toi valo pois. Huulikasta vettä. Otaisko me tästä kaksi kuvaa? Yksi. Kaksi. Toimintakuva se toinen. Katsotaas vielä. Häiritty suola. Kaikki kolme tähän kuvia. Saatiin toiminta ja likainen vesi. Jep. Mä nyt jo hyökkäämään. Nostahan vähän tuon ylöspäin. Meidän pitäis melkein kuunnella. No, katsotaan. Halo, tullahan tänne. No niin, nytte. Näkeekö se meet tästä? Tätä täällä on kaksoset. Vähän vaikutti siltä, että olisi kaksoset. Mennään tutkimaan taas uudestaan seuraavassa hyökkäyksessä. Oliko se semmonen haamupallotapahtuma? Ainakin sitä kuuluu tommonen. Tän pitäis olla kaksoset. Mitäs meiltä puuttuu? Valokuvia? Saataisko me siitä
aamusta kuvaa myös. Kolmen tähän, missäs toi on toi kamera? Tehdään vähän tämmöstä, otetaan tohon väliin kamera, et sen kameran jälkeen on heti suitsuke. Eli vähän näitä vaihdellaan paikkoja, missä meidän esineet on. Siitä haamusta halutaan ottaa kuva. Lähetään, jos se tekisi haamutapahtumaa. Päästään tästä hyvin tonne takaisin päin. Sytytti valon. Se ei ole siis mare. Ah, risti, risti, risti. Siitäpä kuvia. Yksi, kaksi. Sitten vielä haamusta kuva, jos saatais. Haluan kyllä laittaa tähän valot takas. Mitä? Mitä siinä tapahtuu? Se hyökkäs! Teki siis... aamutapahtumaa. Se on nimittäin hyökkäämässä nytte. Toiminta, yhden tähän toimintakuva. Ei saatu ihan täydellistä peliä. Vieläkö se hyökkää? Vielä? Nyt ei enää. Kun saadaan valoa päälle, niin tiedetään silloin se ei enää hyökkää. Mut siis siinä oli... teki haamutapahtumaa. Mut se lähti haamutapahtumaan aikana hyökkäämään jostain muualta. Niinkö? Oli jotenkin outo. Lähetään kuuntelemaan. Mennään tonne. Ei meillä ole valoa päällä. Älä tuu tänne. Se on se pikkusen nopeampi. Hyökkäys taisi loppua. Otellaan tässä, että se on se hitaampi haamu sitten. Nyt poltti ristin. Ristiä ei enää oo. Taisi tehdä semmosen... ai... ton halusin kyllä käydä katsomassa täältä. Nyt nimittäin kuulosti siltä, että se teki semmosen tuplaheiton. Oliko tässä? On tuossa. Tuossa näkyy. Missä se alkaa? Tuosta. Tuossa alkaa. Ensin tulee yksi tapahtuma ja sitten tulee toinen tapahtuma. Ja tuolla on yksi tapahtuma alas, yksi tapahtuma alas. Eli tämä varmistaa sen, että se on kaksoset. Toinen niistä kaksosista on myös pikkusen nopeampi ja toinen on pikkusen hitaampi. Mutta täältä me nähdään. Tuossa on semmoinen, mistä me nähdään, että se on kaksoset. Ainakin hyvin todennäköisesti, että tämä on. Eli aaveet kaksoset ja sitten lähdetään. Oli hyvä. Rysk rupesin miettimään, että voisiko se olla mimikki, mutta ei. Aamulaskuri 4. Jes, lähdetään seuraavaan. Hilautetaan kelloa. Ja tuostapa ovi auki, tervetuloa. Lähdetään samalla setillä. Pääkamera, enfi, lämpömittari, kamera, sytkäri. Eli sama mikä äskenkin. Ja tuo muuten ei ole tuossa tippunut tuolta, vaan se oli aikaisemminkin jo tippunut siitä. Mä viime pelissä luulin, että se oli tippunut tuosta ylhäältä. Toivottavasti nyt se... onko se haamu nytkin tässä? Eikä se voi olla tässä taas. Haluan kyllä käydä laittaa ekana sen. Tietysti varmistaa, että mikä piilo on kyseessä. Ei noista mikään. Ja varmistaa sen, että missä se on se. Eikä tuostakaan mikään. Tarkoittaa todennäköisesti, että ylhäällä on kaikki piilot. Tässä pystytään kyllä aika hyvin pyörimään tuota keskiosaa ympäri. Että se ei ole sinänsä hankala, vaikka tuolla nyt ei sille ole piiloja. No se keskiosa ympäripyörimissä on vaan, että sitten pitää olla varovainen, että se haamu ei tuu takaasi. Siitäpä sulakkeet päälle. Valoja. Ja sitten aletaan tutkia vähän, että missä se voi olla. Mennään eka tonne ylös. Sitten laitetaan valoja sitä mukaan päälle, mitä mennään ylöspäin. Ja kun tullaan alas, niin sammutellaan niitä valoja. Tuossa on piilo. Eli... joku valo täällä voitaisiin jättää päälle, että muistetaan mikä kerros on semmonen, missä on piilo sitten. Täälläkin, ei tääkin piilo lukossa. Mielenkiintoinen. Todennäköisesti tässä ylhäällä on pakko olla piilo. Tämä 12, 12, 12, oot sä tässä 11, 12. Eli tossa ylempänä kylmyys vaan niinku... tulee tänne alaskin päin. Tässä. Täällä huoneessa se on. On kyllä ylhäällä. Ja täällä pienessä huoneessa vielä. Eli se on sitten ihan täällä ylhäällä.
että täältäkin se kylmyys menee tonne alaspäin. Ei oo tuossa. Entäs tämä? 7. Onkohan tämä samaa huonetta? Tuossa se on. No siinähän se on. Laitetaan sulle valot takaisin tänne päälle. Missä valot? Tuolla. Noin. Ei menetä tästä järkeä niin paljon. Tässä heittelikö se jotain? Tuosta muuta enfi. Paljon se oli 2. Tässä näköjään kannattaa olla varovainen, että ei mene umpikujaan. Koska täällä olisi mahdollista, että tähän juoksee ja ei pääse sitten enää takaisin. Eli tuo ovi on sitten auki. Täällä on melkein auki, niin tietää, että jos tänne asti tulee, niin tuosta ovesta viimeistään pitää lähteä pihalla. Siellä se oli. Siellä se oli. Eikä... Ei saatu ihan sitä. Ja laittoi valot pois päältä. Tai siis sammut rikko noin kokonaan noin valot. Jäädäs tuomassa tänne vähän lisää tavaraa. Enfi 4. Tietysti se Enfi 4 tarkoittaa, että se ilmestyi. Jätetään kamerakin tohon. Toi on nyt musta alusta. Mitä? Musta alusta, niin... Oliko se taas toi? Toi? Musta alusta, niin sitä ei niin helposti löydä noita tavaroita. Taas on muuten luu tässä alhaalla. Siinä se taas on. Pitää lähteä ottaa kameraa, että muistetaan ottaa sitä kuvaa. Lähdetään juoksemaan sinne ylös näiden tavaroiden kanssa. Paitsi käyn ottaa sitä luusta kuvaa ja sitten haetaan takaisin toi jättikamera. Siitä kuva. Itse asiassa me voitaisiin kaikki näin jättää tähän. Ja käydä hakemassa sitten uusia, koska kuitenkin palataan rekalle, niin meidän on sama jättää tuonne, niin saadaan edes tämä matka vietyä sitten niitä tavaroita taas tonne takaisin. Pikkusen säästetään siinä aikaa. Aamuradio, UV-tikku, normivalo. Tarvitaanko me semmoista? Meillä on pääkamera. Mutta se pääkamera menee jotenkin hitaammin kiinni, otetaan risti. 75 järkeä. Ei vaikuta EM5:ltä näiden perusteella. Eiku, saadaanko me nytte... Risti. Jätetään se risti vielä takaisin ja otetaan tuo kamera mukaan. Valot pois. Eiku, oliko se tämä edes? Se taisi olla sittenkin tuo ylempi. Koska sitä täältähän valot, jolla... Joo, täällä... Noni, nyt. Täältähän nimittäin lähti ne valot jo pois. Ei, toi on kyllä nytten tässä aika kirkkaan näköinen valo. Aamupalotapahtuma! Joi, todistet ei oo oni, koska teki tommosen aamupallotapahtuman. Hankala täältä löytää kyllä nyt sitä aavepalloja, ellei tuolla ole. Eikö se on joku puu tai joku? Paljon se kyllä tota kaasua tykkää kaasutella. Jääkö sen sormenjäljet? Minne tänne jää? How old are you? Are you close? Okei, okay, eli sä oot... Spiritboxi. Tossa ei. Onko pakkasta? 1.7, 2, 3. Okei, ei katsota sen enempää. Mikäs se oli? Henkiradio. No, lisää tavaraa. Saadaanko me tähän nämä molemmat valot päälle? Saadaan. Hei, hieno. Nyt me voidaan nimittäin testata moroita. Käydään katsoa, että mikä meidän järki on. Ja jos mennään tuohon valoon ja järki tippuu, niin silloin meillä on moroin kirous päällä. Ja voidaan sanoa, että se on moroi. Eli nyt järki on tuolla 55 suurin piirtein. Entäs ei, onko se moroilla emfiä? Ei ole moroilla EMF. Eli se voisi olla ihan hyvin moroikin. Otetaan tällä hetkellä suitsuke, koska se voi ruveta hyökkäämään mikä tahansa, tai kohta mikä tahansa haamu. Voi ruveta jo hyökkäämään. Melkein voisi ottaa toisenkin suitsuke. Onko meillä kaikki tarvittava? Otetaan suola, niin saadaan sitä... Sormenjälkiä, jalanjälkiä sieltä testattua. Mutta nyt joo, 55, katsotaan onko se moroi. Tässä ollaan nyt jonkun aikaa valossa oltu. Ja lähdetään tarkistamaan meidän järki uudestaan. Ja järkihän sanoo 55. No sama. Kyllä se on sama. Ois se tippunut paljon enemmän. Tämä ei ole moroi. Koska se meillä ei ole siis sen moroin kirousta päällä. Silloin aina kun se moroi sanoo... Henkiradio jotain, niin silloin meille tulee se moroin kirous päälle. Otetaan toiset dotsit sinne. Meillä on yksi suitsuke, 9 jätettiin sinne, otetaan risti myöskin. Mennään kävellen tänne ylöspäin.
Koska jos se nyt rupeisi hyökkäämään, niin me päästään juoksemalla sitten alaspäin. Vähän menee aikaa pidempään, mutta ollaan vähän pikkusen varovaisemman puolella. Tuohon voitaisiin laittaa dotsit. Aika hyvä. Aika hyvä. Siinä. Nyt. Nyt on aika hyvä. Mitäs meillä oli se suolan kanssa? Ai niin se jäi sinne alas. Onko täällä pakkasta? 1.5. Ei taida olla pakkasta. Vähän vaikuttaa siltä, että ei ole pakkasta. Enfiässä ei todennäköisesti ollut. Eli sitten vaan taas hakemaan lisää tavaraa. Tai sitten voitais odotella myös hyökkäys. Onko täällä jotain semmoista, mitä me tunnistetaan helposti hyökkäyksestä? Deogen. Joka ei voitais tunnistaa. Räyhä henki. No nyt se tulee. Tutsu tänne. Alo. Aha, siihen tippu. Olisiko sulla jokai? Meillä on valo päällä. Se ei oo ainakaan Deogen. Koska se on tullut jo meitä kohti. Nyt loppu. No, lähdetään hakemaan lisää tavaraa. Ei voi välttämättä tosta sanoa hirveästi mitään. 50 se kuitenkin hyökkäs. No se, että se ei oo Deogen. Jaha, meni sulakkeet pois päältä. Se ei voisi olla Jinni. Ei mennykkäs sulakkeet pois päältä. Se laittoi valoon siellä päälle. Niin laitto. Eli meillä oli just ja just. Se ei voi olla Mare, koska se laittoi valoon päälle siellä ylhäällä. Otan tohon. Yksi suola. Tässä se tykkää kävellä. Enfi kolmosta. Hyökkäskö se sieltä? Nyt kun ei kehtäis mennä tonne ylös. Ei oo haamu. Koska tuohon suolaan astui. Ei kun niin se kuulu tuosta. Niin kuulu. Kuulu tuosta ne askeleet, kun se astui tuohon suolaan. Otan tuohon toinen dotsi. Jos me saatas käytettyä. Jaha, siitäpä lentää. Nyt se on tässä. Jos me saatais käytettyä suitsuke, niin sit me voitais mennä tonne ylös, mutta nyt en kehtäis mennä sinne ylös asti. Pakkasmittari sanoo 1.2. Ai niin, hei. Tietysti sormen jalanjäljet tästä, mutta ois se vaan saattanut näkyä tuostakin. Se ei välttämättä olisi jalanjälkiä. Oot sä dotsit, voit saada korio. Et voi olla korio. Nyt menee mielenkiintoiseksi. Onks meidän kamera missä? Tossa. Jos se ilmestyy, niin otetaan sitä kuvaa. Tuolta se tulee. Ja nyt tää pääkamera antaa tommosen mielenkiintoisen äänen. Tuleeko tänne alaspäin? Alo? Sekin oli uudistus, että pääkamerasta tulee tommonen oma efekti sitten. Se vähän sirisee ja surisee, että se hyökkäys vaikuttaa siihen pääkameraan. Loppu. Ei tullut tänne. Ellei se ollut sitten vaan haamutapahtuma. Hetkinen, onko tää räyhähenki? Vaikutti nimittäin siltä, että nyt lenti nimittäin tavaraa. Käydään katsoa äkkiä toi taas. Meidän aktiviteettimittari. Ei kun se hyökkäs. Me ei varmaan keritä katsoa sitä aktiviteettimittaria kyllä nytte. Nyt loppu. Lähdetään katsoa. Tää on sitä hyökkäyksestä. Emme sitä muuta saada. Mitäs räyhähengellä pitäisi olla? Henkiradio UV ja AV kirjoitus. Eli sen pitäisi olla kirjoittanut kirjaa. Meillä ei ole kirjaa siellä ylhäällä. Se on se. Just mietin, että mikä todiste meiltä puuttuu sieltä, mutta se kirja. Otetaan 3 pillerit, 7-5. Ja sit viedään sinne kirja. Siihen kirja. Ja käydään hakemassa siihen myös tavaraa. Täällä nimittäin sitä pitäis. Tuosta me saadaan vaikka kuinka paljon. Heitetään tohon semmonen kasa. Ja me nähdään, että jos se heittää montaa tavaraa kerralla. Sinne lenti. Se heitti sen suoraan kädestä. Aavekirjoitus.
Tästä saadaan kaksi kuvaa. Ja tosta saadaan varmaan yksi kuva. Jep. Eli tää voisi vaikuttaa. Todisteet, aavekirjoitus. Tää voisi olla rahahenki. Tarkkaillaan tässä tilannetta. Täälläkin on muuten hei piilo. Täällä ihan ylhäällä tässä. Tässäkin me voitais tarkkailla sitä. Kunhan se vaan ei aloita tuolta hyökkäystä. No, lähdetään tähän mieluummin. Sen pitäis kohta pystyy hyökkäämään. Nyt. Ko? Ei. Oli vaan haamutapahtuma. Yrittääks laittaa tää valoa päälle? Kuuluu vaan kliks. Kliks. Eli sit se ei välttämättä olis mara, jos se yritti laittaa valoa päälle. Mut täällä tietysti menee valo. Ai niin se oli tuo, joka lenti. Ajattelin, että mikä tässä oikein tapahtuu. Tuliko siinä useampi? Eikö siinä tuli vaan yksi? Nyt taas heitti sitä samaa. Sielläkin heitti monta. Yhtä vaan. Miten se ei hyökkää? Melkein tekis melkein katsoa, mikä meidän järki on. Eikö sitten ookka räyhä henki? Vai mikä se voisi olla? Muu. Ihan normispiriitti. Se ainakaan tässä sitä kykyänsä tee. Käydään katsoa, mikä meidän järkitilanne on. Aha, ja sulakkat meni just pois päältä. Siitä takaisin päälle. Järkitilanne tällä hetkellä 60. Sehän 75. Se ei oo hyökännyt. Sanoisin, että ei ois maree. Voisiko tää olla henki? Koska aina kun poltergeist heittää vieressä tavaraa, mutta pitääkö se olla samassa huoneessa? Se, että onko nuo rappuset eri huonetta kuin sitten se yläkerran se tasanne. Että aina kun poltergeist heittää tavaraa, niin sitten pitäisi tippua järki. Tää voisi periaatteessa olla pelkkä haamu. Haamukin. Laitetaan tuota, mennään sinne ylös. Otetaan sinne ristin mukaan ja laitetaan ajastin päälle, että miten pitkään menee siinä noissa hyökkäysten välissä. Jätetään risti tähän alempaan huoneeseen, jotta se tule tästä meidän päälle. Nyt hyökkää. Tutsu tänne alas. Tulee. Jep. Mennään tuohon piiloon. Ja laitetaan ajastin päälle. Tavaraa kyllä lentää, mutta ei se ei lennä kyllä tarpeeksi, että se olisi poltergeisti. Pitäisi lentää huomattavasti enemmän poltergeistille. Ei, ja sitten sillä oli meillä kohtalaisen pitkään kuitenkin siinä 50-60 välissä. Että jos oltaisiin oltu pimeässä, niin Marea olisi kyllä varmaan hyökännyt. Vaikuttaa hengeltä. Eli spiritiltä. Nyt meillä on mennyt 90 sekuntia. Eli puolitoista minuuttia. Nyt pystyisi hyökkäämään kaikki muut paitsi spiritti. Niinku se tekikin. Tää ei oo spiritti. Onko tää sitten Mare? Aavekirjoitus henkiradio. Voiks tää olla mimikki? Mimikko henkiradio UV Pakkanen. Aavekirjoitus sillä ei ole. Tää on melkein pakko olla Mare. Koska se yritti kuitenkin hyökätä. Itse tää on paha. Marea on kyllä yksi pahimmista. Pitäisikö me kokeilla täällä sitä Marea? Se kyllä laitto aika aikassa vaiheessa sitten nuo... Mistä täällä on valokatkaisija, hei? Tossa. Toistutetaan se. Noin. Mennään vähän alaspäin. Jep. Nyt. Missä se valokatkaisija taas nyt oli? Tossa. Ja se ei reagoi tähän. Laitto pois. Tää voisi olla Mare. Lähetään sillä. Koska se laittoi pois sen jälkeen, kun me laitettiin se takas päälle. Ei oo täälläkään nytten räjäytellyt mitään. Ei ainakaan tässä näytä. Onhan Mare valittu. On. Ja lähetään siitä. Räyhähenki.
Ai hitsi, se oli sitten se räyhän henki. Eli se, oo, toi on paha. Koska sit se ei tehnyt sitä omaa, no katotaas, miten, tekeekö se sitä omaa kykyänsä? Tarkista tilastot. Toiminnat 272. Aaveen kykyyn käyttö 2 kertaa se käytti sitä kykyä. Eli meillä kävi vaan huono tuuri siinä, että se käytti sitten valokatkaisimetkin 2. Eli huono tuuri kävi vaan siinä valokatkaisimen kohdalla. No, ei mitään. Tässä mapissa on kyllä kohtalaisen hankala tunnistaa näitä haamuja. Ei niin kuin sinänsä pysty... Me olisi pitänyt tuoda alemmas se räyhähenki, jotta me pystytään katsoa sitten, miten paljon se heittää tavaraa. Koska tässä nyt ei ole mitään semmoista pitkää käytävää, varsinkaan kun se on tuolla ylhäällä, niin ei ole mitään pitkää käytävää, missä näkisi, että miten paljon tavaraa se heittää. Eli kohtalaisen haastava. Mutta haamulaskuri on 4. Tavoitteena on saada 50 haamua selville Point Hopeissa. Osa videoista tulee pelkästään jäsenille. Jos haluat lisää videoita, liity jäseneksi. Tämänhetkisille jäsenille tosi iso kiitos. Ja se on minun puolesta ei kun tervetuloa.